Ja lähdetäänpä vetään sitten matskalla. Wow! Okei, siis pikkusen tykki lelu. Miten menee porukat? Tervetuloa. Mun nimi on Tenho ja jatketaan tätä Drift Street Japania. Ja jos joku haluaa tietää, minkä takia me ei pelata tällä hetkellä Dirt Rallien, sijoittuu täysin niiden Crimson-ajureiden syystä, jotta mä en jaksa sitä klitsaamista, sitä lopulta klitsaamista, minkä takia siis rata katoo kesken ajon ynnä muuta. Eli pelataan tätä nyt ja jonkun aikaa, kunnes tulee sitten joku päivitys joko Dirttiin tai sitten ajureihin. Mutta kokeillaan jotain uutta autoa. Mitäs meillä täällä on? Okei. Civickiä löytyy S2-tonnista, 15-sta, RX-7. RX-7 kyllä, täytyy sanoa, että kieltämättä niinku kuumottaa. Kuumottelis, ja mun mielestä väri pitää olla ehdottomasti RX, se pitää olla punainen. Siitä ei niinku, mun mielestä se ei niinku muutu siitä muuksi, se pitää olla punainen, piste. Eli käydäänpäs tätä punainen väri. Haloo, missä on punainen? Come on. Okei, nyt tulee jotain ihmevärejä, sinistä, vihreitä, turkoosia, vihreitä. Ei, haloo. Oi, no niin, siellä oli punainen. Okei, tosi vain aika tumman punainen, mutta ei se mitään haittaa. Ja sitten vanteet. Ei, vanteet saa olla kyllä, ne saa olla kirkka. Tai mustat oikeesti, se mustat näyttää ihan hyvältä. Ostaan tää. Ja noilla vanteilla. Sitten katsotaanpas tuningista, löytyisikö tähän yhtään mitään hyvää osaa. Ei löydy koriosia, mutta sitten moottoriin löytyy kyllä. Ja yritetään saada tää auto nyt sitten tässä on nyt 180 heppaa vakiona, niin yritetään nostaa se johonkin sinne 400-450. Mihinkä se nyt vain sitten saadaankaan, niin kokeillaan nostaa se sinne. Elikkä nyt olisi 205 heppaa. Sylinteri, siis kansi. 220 heppaa, kun veti sen täyteen. Imusarjat 230 heppaa. Ei tähän oikeastaan kyllä paljon tuu. Putkisto 240 heppaa. Äänet ei kyllä muutu sillä. Mut sitten tää turbo satsi. Okei, nyt rupee niinku nousee. 510 heppaa. Tää 535 heppaa on nyt näillä turpoilla. Elikkä meillä on vielä kaksi pakettia. Mahdollisuus ostaa 715 heppaa on niinku maksimi. Mutta mä epäilen, että mennään tällä 535. Ja mä voin kyllä oikeastaan heti sanoa, että me saadaan mennä heti car setupiin ja panna täältä kamppereita. Särtään kamperit johonkin. Okei, kokeillaan neljää sekä sitten jotain 7,2. Ehkä on hieman turhan paljon kamperia nyt, mutta ei, kokeillaan. Enhän sitten muuten mitään, jos ei kokea. Eli sitten offsetit, eli pikkusen rengasta ulospäin. Sanotaan 5 milliä ja taakse sitten joku 7 milliä riittää hyvin. Forward gripit nostetaan suoraan 3,5. Sideways gripit pannaan johonkin kokeillaan 15. Ja sitten etuvetosuutta lisätään. Pannaan siihen 30-70%. Ja lähdetään kokeilemaan näillä. Katsotaan, mitä on multiplayerissa. Eli täällä on Drift Trackia. Kokeillaan pelata, hei, Drift Track, se on... Tätä mä en oo kokeillut koskaan, mulla on mitään hajoa, mikä tää niinku on. Eli kokeillaan tätä. Ei siis se oli tää. Okei, siis joo, tässä on voimaa. Kierretään. Okei, siis... No joo. Drift Track oli tämmönen, eli siis ei oikein minkään moin. Siis mä muistin, että toi oli oikein se oikee kenttä, mut se ei ollut se. Eli katsotaanpa se Touke 1:stä Akina. Akina, ei mitään hajoa, mikä on Akina. Touke 3. Okei, siis Touke 3 ei ole pelattu. Me ollaan pelattu 1 sekä 2, mutta 3 ei ole pelattu. Ja lähdetäänpä vetään sitten matskalla. Okei, siis pikkusen tykki lelu. Wow, mitä tapahtui? Hei! Okei, uudestaan.
Wow! Okei, siis joudutaan kyllä ihan pikkusen säätään nyt tota niin. Pikkusen pitää meidän säätää nyt. Otetaan kamppereita hieman pois, josko se auttaisi. Tai sitten oikeastaan ei oteta kamppereita pois, vaan otetaan sideways-grippiä hieman pois. Pannaan vaikka 004:een. Koska se ei periaatteessa lähde nyt luistaa, vaan se vain yksinkertaisesti kääntää auton katolleen. Niin kokeillaan nyt touke kolmosta. Vauhtia tällä ainakin saa kyllä. Oi! Okei, siis tää on ihan älyttömän vaikea rata. Ilmeisesti radas on nyt joku tommonen. Koska ei se suoralla tiellä niinku meinaakaan, mut sitten... Mutkassa joka kerta! Hello! Okei, meidän pitää löytää nyt tälle joku hyvä syy, minkä takia se tekee näin. Tai sitten meidän pitää vain yksinkertaisesti lisätä todella paljon luistoa sidewaysiin. Sidewaysiin. Elikkä forward saa olla 3-5 ja lisätään, panon täydet 20. Katsotaan, toimisiko se sitten. Mä kyllä uskallan epäillä, että se ei pelaa tälläkään. No joo, se on ihan hyvä, kun heti aloittaa sieltä. Okei, siis nyt on, joo. Elikkä mehän nyt pantiin juurikin äskeistä sideways-grippiä liikaa. Siis me laitettiin sitä enemmän, kun sitä piti ottaa nimenomaan pois. Elikkä pannaan sideways-grippit nyt. Kokeillaan tämmöisellä asetuksella, että mennään... Ei, pannaan joku -10. Okei, tällä. Tällä lähtee. -10 sideways-grippit. Nyt toimii. Hoi jumaliste. Täytyy hannotti kyllä... Okei, no nyt parani huomattavasti, hei! Okei, se täytyy sanoa, että Mazda tuntuu siis ihan uskomattoman hyvälle. Aivan järkyttävän mahtava luisulaite. Oikein kunnon pulukkaa. Paitsi, että hieman meinaa mennä nyt pitkin seiniä. Come on! Come on! Okei, sit lähtee. Nyt. Wow, okei. Turhan kova yritys. Ei toiminut. Tästä näin. Mene. Luisu! Kyllä, heitä. Aivan uskomattoman hienosti. Kyllä siis toi sideways-grippit kuotti pois, niin nyt tää niinku luistaa oikeesti. Ei! Seinään! Jeez, tää on mun tosi vaikee. Koulussa tää ei oo oikeesti mikään helppo. Wow! Holy moly! Okei, otetaan siis vielä alusta. Tätä pitää nyt oikeesti pikkusen niinku harjoitella. Tää ei ollut yhtäkään helppo. Sain pidettyä! Wow! Holy macaroni! Okei, pysyy! Toiselle puolelle! Jeez, vähän menee hienosti. Oikeesti. Tää on kovan luokan laite. Mutta... Ihan vielä vähän haluan säätää. Ihan pikku säädöt vielä. Elikkä otetaan sideways gripistä vielä vähän pois. Pannaan joku -15. Mä uskon, että nyt rupee olemaan niinku... Anteeksi. Nyt rupee varmaan olemaan ihan jees. Paitsi, jotta vaihdetaan 2-5-7-5 vetosuhdet, niin... Okei, elikkä touke kolmosta. Mä uskon, että nyt rupee olemaan niinku... Tai nyt tosin se... Voi kyllä olla, että se meni
liian... Siis, jes, kyllä! Katsokaa mikä kulma, Oi, oi! Ihan uskomaton laite! Ei kyllä, siis aivan mieletön, Ja suhkot nopeilla setupeilla. Wow, ei seinään! God damn, melkein 70 tonnin pojot meni siinä. Mut ei se mitään, siis älytön fiilis. Siis ihan mieletön fiilis vetää tällä. Siis mä jopa oikeesti sanon, että tää hakkaa nyt sen tofun kuljetuskärryn. Siis tää on ihan järkyttävä! Woo! Pakko ottaa restartti. Sitä alku on aina kaikista siistein vetää, kun saa vetää ihan täydet ja sitten mutkaan. Oho, väärä vaihe. Kyllä. Luistaa. Siis tää vain niinku, yksinkertaisesti tää vain ottaa enemmän luisua. Mitä isompaa vaihetta lyö päälle. Jeez, tää on ihan mahtava kärry, oikeesti. Siis täs ei mene niinku rahat hukkaan. Kun niinku jonnekin 14 SS. Kyllä oikeesti sai niinku rahat niin törkeästi hukkaan kuin olla ja voi. Mutta RX-7, tää on oikeesti, tää on niin tykkivehjee. Siis aivan mahtava. Etosuaita, ei osu. Nyt menee tosi likeltä. Okei, menettiin parikymmentä tonnia, mutta se on aika vähän. Sillä ei ole niin väliä. Wow. Okei, nyt lähtee. Ainut vain huono puoli on se, että mulla ei ole mitään hajua tästä radasta. Pikkusen ehkä mä vielä vähän säädän. Panaan hieman ehkä sideways, no forward gripia voitais ottaa ehkä hieman pois. Sideways gripia voitais lisätä tohon -10, niin se voisi hieman nois mutkis enemmän. Ja sitten taas kompensoidaan se sillä, että se sutis paljon paremmin, niin se voisi lähteä siitä ihan sillä tosi nätisti. En tiedä, tää on toivon ajattelua, mutta kokeillaan. Wow! Okei, siis sais laittaa oikeastaan sidewaysia aika paljonkin vielä lisää. Kyllä. Siitä niin. Sitten lähtee. Tai ei, oikeastansa. Wow, okei, mä yritin vähän turhan ajois varastaa ton mutkan. En onnistunut. Näin kyllä. Nyt on miehekkään näköistä meininkiä. Juuri näin. Katokaa. Mikä? Aivan uskomaton luisu. Mä mokasin sit tois. Lopus otti perä aitaan. Jeesus. Ihan pikkusäädöt mä vielä haluaisin ehkä tälle autolle tehdä. Elikkä vielä vähän sidewaysia pois ja enemmän. Kyllä. Tehdäänpäs ihan pikkusäätö vielä, vimppasäätö. Sitten ei tarvitse enää yhtään enempää. Elikkä forward gripiä pois. Otetaan forward gripit 20. Ja sideways gripiä lisätään. Laitetaan se nollaan. Okei, kokeillaan tämmöstä asetusta. Toivottavasti tällä tykittää. Ja touke kolmonen. Sitten lähti. Okei, mutta nyt tässä on taas hieman ehkä se vaara, että saattaa kipata
niinku... Okei. Okay. Wow. Tässä on nyt se vaara olemassa, tää saattaa kyllä siis kipata tosi helposti ympäri nyt sitten kovasta vauhdista. Ei se mitään! Okei, okay, vedetään loppuun asti. Okei, okay, ei ihan vedetty loppuun asti tolla kierroksella, mutta tällä kierroksella menee. Kyllä. Tää ihan oikeesti luisuu kyllä niin makeesti tää VJ. Hei, what? Minkä mä osuin mukaan? Okei, siis, no joo. Haloo, hetkinen. Viisaa! Ihan pikkusäädön haluan vielä tehdä. Elikkä mä vielä lisään. Ja vielä lisään, siis otan forward gripiä pois. Elikkä pannaan se nolla. Ei ihan nollaksi. Ehkä 0,5 ja sidewaysia hieman kans pois. Otan sekin 0,5. Okei, kokeillaan sitä tämmöstä setupia. Aika vain aja päälle, hei. Ei ollut lähelläkään. Kyllä nyt tuntuu niinku, nyt tuntuu todella asialliselta. Paitsi puskee vielä ihan törkeästi, mutta se ei nyt haittaa. Näillä säädöillä vedetään loppuun asti. Wow. Paitsi otetaan vielä yksi restartti, eli tosta noin. Katohan. Sillä oli Z-Datsuni. Yksi auto, minkä todellakin haluaisin joskus on. Oikeesti! Meen nyt! Z-Datsuni oikeesti haluaisin joskus omistaa kyseisen auton. Siis se olisi ihan uskomattoman hieno. Se on niinku jotenkin niinku se on vanha. Vanhan liiton kaara. Älyttömän kaunis mun mielestä. Luistaa, mutta ei aitaan asti. Jes, ei mitään hätää. Ehkä tuossa sideways gripia olisi pitänyt olla pikkusen vielä lisää, koska se tuntuu nyt siltä vähän, että se meinaa pikkusen puskee liikaa. Mut sitten siinä on just se vaara, että se... Tää rata on niinku älyttömän leveä, kun mitä vertaa noihin muihin, mitä ollaan pelattu, niinku Touke 1, Touke 2. Niin tää rata on niihin verrattuna älyttömän leveä. Sitä on ihan mahtava. Siis rata ei voi ainakaan syyttää mistään. Rata on ihan uskomattoman hieno. Ja muistakaahan, jätkät, hei... Ja miksei rouvatkin tietysti neidit ja miehet, niin käydä laittamassa sinne edelliseen videoon kommenttiin, missä pelissä harjoitellaan driftausta seuraavaksi. Nimittäin se on vielä muutaman päivän voimas tää kommentointimahdollisuus sinne ja arvonta myöskin, eli että saa tän kyseisen upean pelin itsellensä. Ja pyydän nöyrästi anteeksi, että noi koirat huutaa kaiken aikaa, ne näkee jotain varmaan älyttömän mielenkiintoista tuolta. Okei, nyt tää rupeaa menemään pikkuhiljaa niinku tämmöseksi flipperin pelaamiseksi. Elikkä... Ruvetaanpa sitä ajamaan niinku tosisnansa. Okei, siitä niin. Ui! Ei! Älä kaadu! Come on, älä kaadu! Okei.
Limppa tryout. Älä koulu! Taas on liikaa vauhtia. Okei, tää on viimeinen tryout. Okei, siitä nyt taittuu. Älyttömän hienosti taittuu. Lisää vauhtia. Ja vaarallisia tilanteita sieltä niin. Okei, muistaa vain käyttää tätä jarrua, niin tää menee kyllä aika nätisti. Kyllä. Okei, meillä on 8 kertoimet nyt. Eli aika hieno kompo on saatu vedettyä tähän mennessä. Oikeesti noi koirat, herra jumalaa. Okei, pysyy tiellä. Sitä niin, luisu. Isompaa vaihetta vai? Woo! Se lähtee sitten yhtäkkiä niin jälyttömän voimakkaasti. Täältä näin, toiselle puolelle, kakkosta, jarrua, ei! Okei, se oli jatka tässä, ja rouvat, ja neidit, kiitoksia, Tenho kiittää, että katsoit videon, jos dikkasit, muista tilata kanava, lisää videoita tulee, pelataan GTA:t viitosta jossain vaiheessa ratilla ja polkimilla, yritetään siinä driftailla vähän vaikka poliisia, karkoja, jos ei muuta tekemistä keksitä, ynnä muuta. Gran Turismoa voisi laittaa jonnekin vaiheessa, tehdä joku hyvä Volvo-pildi, driftipildi, ynnä muuta makeeta. Mutta ei mitään, minä kuittaan, perjantaina nähdään aseton parissa ja ei muuta kuin hyvää keskiviikon jatkoa kaikille. Morjesta!